Suomalaisen punkin historia on kasattu kansan ihmeteltäväksi Helsingin Kamppiin Punk-museoon. Punk ja museo ei ole se kaikkein istuvin sanapari. Punk-museo on aivan oikea museo, eli museotoiminta on meidän ydintehtävää. Eli aineiston kerääminen, tallentaminen ja arkistoiminen. Yksin ei vanhojen punkkareiden kuitenkaan ole tarvinnut alakulttuuria museoida. Mehän saatiin heti ihan alussa yhteydenotto Helsingin kaupunginmuseosta ja pelästyttiin, että mitä me nyt ollaan tehty, onko me tehty jotain luvatonta. Mutta se olikin niin, että he kertoivat, että he auttavat meitä kaikessa mahdollisessa museoalaan liittyvässä ja kylläpä on sieltä apua saatukin. Mikä sitten mahtaa olla museon kohderyhmää? Tämä ei ole mikään salaseura, vaan me halutaan toimia hyvin läpinäkyvästi ja palvella kaikkia ihmisiä. Mitä asiakas sitten voi käynniltään odottaa? Kuvia, lehtiä, vaatteita, esineitä, julisteita, ihan kaikkea, mikä liittyy suomalaisen punkkiin. Kuinka ihmiset on löytäneet Punk-museon? Ei ole tuttu enkä ole käynyt ja mitä punk herättää, niin tulee mieleen Appendix. Perusporilainen bändi itse porilaisena, niin sitä punkista tiedän, en oikeastaan muuta. En ole käynyt. Kuulostaa mielenkiintoiselta, mutta en mä tiedä, musta punk kuuluu kaduille eikä museoon. Siis totta kai asioita pitää varjella ja se on hyvä, että koulutetaan uusia ihmisiä vähän, että niin kuin, mitä punk on. Mutta en mä tiedä silleen, että ehkä se menisi niin kuin ihmiset ihmiselle, eikä silleen välttämättä. Tämä punk-museo, niin kuin jokainen punk-klubi on niin kuin punk-museo. Punk ei siis ole kuollut.